Moikka! Tässä tulisi viikkokatsaus valon maailmasta ensi viikkoon, eli viikolle 51. Mä oon Tinka, jos ei olla vielä törmätty, ja olen parikymmentä vuotta ollut medio ja näkijä ja energiahoitaja, lemmikki kuiskaajakin. Ja tätä on tuotu mulle aika lailla tätä asiaa, että näitä pitäisi ruveta tekemään näitä viestejä kollektiiville, ja nytpä minä sitten tartuin toimeen. Olen tässä availlut kanavat ja suojannut ne ja varmistanut oikeat tyypit siellä. Ja lähdetään katsoa mitä tapahtuu. Samanaikaisesti täältä tulee myöskin energiahoitoa, puhdistusta ja parannusta. Ja vaikka sinä olet siellä ja minä olen täällä, niin jos koet, että tämä resonoi sinua, niin ota vastaan. Ja pysähdy hetkeksi sen äärelle. Ja tosiaan viesti on koko kollektiiville, ota vain se mikä resonoi sinulle. Ainakin täällä on sellaista energiaa nyt ilmassa ensi viikolle, että on hulinaa ilmassa ja jotenkin semmoinen melkein loppuupalamisen tuntu. Ehkä joku teistä on vetänyt itsensä aivan piippuun tai elää sitten itseään vastaan hyvin niin kuin pitkälle, että ne asiat, mitkä siinä elämässä on, niin ne ei mene linjassa sinun oman itsesi ja sielusi kanssa. Et se ulkopuolinen hulina on semmoista, että sieltä oikein kuule niin kuin sun karttaa ja kompassia, eli sielua ja sydäntä. Ja se, mitä voisi miettiä siinä kohtaa ja tehdä, niin on se, että pikkusen katsoisi, että mitä siitä voi jättää niin kuin pois. Ja pysähtyä oikeasti itse niin kuin äärelle. Ja sitten toinen juttu, mikä on hyvin vahvana nyt niin kuin tässä, että omat tarpeet. Usein me ajatellaan kyllä aina kaikkia muita ja yritetään ajatella myöskin omaa itteni. Teenhän mie sitä ja teenhän mie tätä ja kyllä mie pidän itsestäni huolta. Mutta pidät siellä oikeasti. Että siellä pysähyt sen äänelle, että et siellä niin kun väistä ja laista niitä niin kun sinun omia todella tärkeitä niin kun tarpeita siinä elämässä, mitkä tekis sulle hyvää ja voimaannuttas ja nostas niin kun sun vaippeja ja tois niin kuin ilon ja hyvän olon tunteita. Joo, tiedän myöskin sen, että ihmisillä on kiireitä ja velvollisuuksia ja kaikkea, mutta että ne ei vaadi tuntitolkulla päivässä niin kuin asioiden tekemistä. Ne tarvii pienen ajan systemaattista toistoa, vähän niin kuin salitreenit. Opettele siihen, että siellä otat jotain itsellesi jokaiseen päivään, mikä tukee ja nimenomaan palvelee sua. Ei niin, että kaikki se, mitä siinä sun elämässä on, niin ne vie sulta asioita pois, koska siinä tuppaa sitten käymään ikävä kyllä silleen, että niin kuin ollaan aivan loppu ja elämä turhauttaa ja miksi tos musta tuntuu tältä ja kaikkihan on aivan hyvin, mutta sitten kuitenkin niin se oma sisäinen maailma jää koko ajan niin vaille jotain. Anna itsellesi rakkautta. Jos sä mietit sitä, että sä rakastat jotain muuta ihmistä ja niin kuin toimit sen mukaan häntä kohtaan, niin mikä estää sua toimimasta itsees kohtaan? Niin ei, sinä et ole itsekäs, sinä et vie keneltäkään mitään pois, päinvastoin annat. Mitä paremmin sinä voit, niin sitä enemmän se näkyy myös siinä sun ulkopuolisessa elämässä. Ja tämä vuosi on ollut ihan, helvetinmoinen kaos. On revitty irti ihmisiä vereslihalle ja kaikkea kauheata on sattunut ja jopa niin, että joskus tuntuu, että hitto selviikö tästä ollenkaan, puhalluttaa, henkeä salpaa, tuntuu, että koko sisäinen maailma on ehkä semmoisessa myllerryksessä ja nimenomaan etsimässä sitä linjaa sinuun, mikä on niin kuin, kuka sinä olet. Sitä, mistä sinä kuulet sen, että mihin mennä ja niin kuin uskaltaisit ottaa niitä askeleita tavallaan niin kuin sinne katsomaan myös sitä omaa pimeätä ja varjopuolta, mitä olet väistänyt ehkä koko elämäsi. Tämä on myöskin yksi teema hyvin vahvana tässä, koska vapaus on kyllä sillä toisella puolella, kun sen uskaltaa sen pimeän niin kuin läpi mennä.
Ja vaikka se tuntuu pelottavalta, ja joo, kyllä minä näin pärjään ja näin. Ja se on ok, jos susta tuntuu sille, että sun on hyvä olla ja sille, että sulla on sisäinen rauha, onni ja rakkaus siinä elämässä. Että tavallaan vaikka mitä ei tapahtuisi, vaikka sulle olisi penni jeniä tilillä, vaikka moni asia just tässä kohtaa elämää olisikin niin, että tavallaan että ne ei ole niin kuin kuuluisi olla, niin kyllä se rupeaa heijastumaan niin kuin siihen sun ulkoiseen niin kuin elämään. Ja sitten myöskin semmoinen kiireen tuntu on niin kuin tässäkin asiassa, kaikki pitäisi saada järjestykseen samaan aikaan. Kun jos hengittelee ja ottaa yhden asian kerrallaan, niin se sitä stressikuormaa huomattavasti lasettaa. Ja myöskin sit se, että niin kuin semmoista, monessa on havaittavissa semmoista tärinäenergiaa, mikä tarkoittaa niin kuin sitä, että on mennyt just vähän liian lujaa niin kuin, ja sitten ei pystytä enää niin kuin pysähtyä sen äärelle. Koska kaikista tärkeintä sulle olisi antaa sulle itsellesi se pysähtyminen, eritoten hengittäminen. Olla hiljaisuudessa vaikka 10 minuuttia päivässä ja hengittää. Laskeutua sun kehoon, jotta sä pystyt niinku kuulemaan paljon paremmin niitä sen viestejä ja mikä sen toimintakyky on tänään. Se ei ole jokainen päivä sama, niin kuin varmaan tiedätte. Kuunnella niitä sen viestejä. Mitä mä tarviin juurikin nyt? Mikä olisi mulle hyväksi? Joo, kyllä pitää hoitaa lapset ja laittaa ruokaa ja sen semmoisia asioita, mutta jos on aivan loppu, niin voisiko niissäkin joskus laskea itsensä helpommalla, ettei olisikaan ihan niin vaativa. Entä jos vähempikin riittäisi siinä kohtaa, kun niin kuin ainoa asia, mitä siellä tarvisit, niin olisi vaan pysähtyä ja hengittää ja lakata stressaamasta kaikkea sitä, mitä tässä ulkopuolella tapahtuu. Ja tänään on nyt ihan selkeä twisti niin kuin tässä energiassa kyllä kollektiivisesti, että nämä on ollut hyvin raskaita ja painavia tänä vuonna ja monilla on kodeissaan ollut paljon putsattavaa ja häädettävää niin kuin pimeältä puolelta ja muuta, että kyllä on kaikin tavoin on yritetty koetella ja vetää, että millä puolella sinä olet. Toimitko sinä valosta, omasta valostasi käsin vai lähdetkö vähän sinne tekemään toiselle puolelle huonoja valintoja itseäsi kohtaan. Toki näin ei ole kaikilla, mutta näitä on ollut nyt tosi paljon. Ja on ollut todella vaikeasti putsattavia kohteita, että pidä omasta tilastasi huoli. Ja ennen kaikkea pidä omasta energiastasi myöskin huoli. Kaikki semmoinen, mikä vähänkin heiluttaa sitä, mikä ei tuo hyvää, ehkä tulee negatiivista jostain, ehkä on ihmisiä, jotka ei välttämättä tunnu hyvälle, niin miksi niitä tarvii sit laskea siihen omaa elämään, jos ne ei tunnu susta hyvälle. Et nyt esimerkiksi joulun aikaan niin kauppakeskuksissa ja muissa tämmöisissä, niin siellä on todella paljon kaikenlaista energiaa, niin suojaudu vähintäänkin, jos meet vaikka joulusoppailemaan. Itse en pysty kyllä hirveän pitkään semmoisissa paikoissa olemaan, vaikka onkin tosi kovat suojat päivittäiset menossa. Hyvin semmoista parantavaa. Täällä on ihan jotain fyysisiä vaivoja tämän energiahoidon puolesta. Paljon on selässä ja etenkin alaselässä. Näen jollekin ihmiselle täällä, että oikealla puolella. Se on vähän tuossa pakaralihaksen yläpuolella, niin on semmoista harmaata pakkaumaa, mikä tässä kohtaa, niin tässä on pikkusen entisistä elämistä myöskin kertynyt tätä, mutta pääsääntöisesti tästä on jotain, mistä ei uskalleta laskea irti ja antaa sen kehon putsautua niistä. Ei uskalleta ottaa vastaan sitä hyvää, mikä parantaisi sen sun kehon. Ja paljon on myöskin selkeästi näkyy semmoista taakkaa tuossa
yläselän kohdalla, mikä tarkoittaa tämän vuoden ja varmaan muutaman edellisenkin, niin semmoisia kantamuksia. Että tavallaan elämässä ainoa varma asia on muutos. Älä jumiudu siihen, niin kuin, mitä on ollut, vaan uskalla ruveta laskemaan niistä asioista irti. Ota vastaan sinun tunteet, vaikka se ei ole helppoa, mutta sillä tavoin siellä pääset karistelemaan niin kuin niitä asioita itsestäsi pois ja puhdistautumaan. Ja jos tuntuu, että itse ei onnistu, niin pyydä apua. Meitä auttajia on vaikka kuinka paljon, jotka voi tehdä sulle vaikka sitä hoitoa tai jotain niin kuin tämmöistä, että sun oleminen pelkästään jo siinä kehossa kevenisi. Myöskin ihan näkyy täällä niskan juuressa semmoisia niin kuin patikoita, semmoisia henkistä kuonaa enemmän kuin fyysistä, niin että tarvitsisi saada ne niin kuin sieltä liikkeelle ja siinä on henkiopas juurikin siinä, niin henkioppaat joillain, toiset tarvitsee vähän enemmän voimaa sinne niin sanotusti, niin niitä kupsutellaan nyt parasta aikaa tässä näin, jos sinä olet ottanut tämän hoidon myöskin vastaan. Muistapa siis suojata itsesi ensi viikolla. Mieti, mitä on ne asiat, mitä siellä voisit oikeasti niin kuin jättää siitä sun arjesta vähän vähemmälle tällä hetkellä ja antaa enemmän itsellesi. Ja mitkä on ne taakat, mistä voisi pudottautua. Maadotu myös, mene metsään. Se on ihan paras tapa, tai uimaan tai veden äärelle tai ihan mikä niin kuin sua eniten resonoi, niin nämä on tämmöisiä hyviä, helppoja tapoja. Ja se hengittäminen. Hengitä. Ota itsellesi aikaa hengittää. Et vähänkin jos on sellainen fiilis, tätä on ollut paljon viime aikoina, että sinua puuskututtaa, niin se on merkki siitä myöskin, niin kuin, että on aika niin kuin pysähtyä. Ei ole mitään flunssaa eikä mitään syytä sille, että miksi pysähtyä ja ole itsellesi hyvä. Anna sitä ihanaa rakkautta itsellesi, mitä sinä annat kaikille muillekin. Ota syliin halaa. Pidä hyvänä, koska se, kenestä siinä pidät kiinni, niin se ansaitsee parasta. Mutta meidän pitää joskus vaan opetella antamaan se paras itsellemme, eikä elää luulojen tai uskomuksien mukaan, vaan katsoa ihan rehellisesti, että mitäs tässä nyt tapahtuu. Ensi viikolla varmaan tulee aikamoisia energiapiikkejä, koska tässä on selvä tämmöinen transformaatio tietyllä tavalla niin kuin menossa, että higher vibes, niin voi olla, että se vaikuttaa myöskin uniin tai tulee tämmöisiä tunnereaktioita, mutta älä ole huolissasi, se selviit siitä ja toivotaan, että olo kevenee sitten loppuvuotta kohti. Mutta on myös meidän valintoja. Kaikki ei ole kiinni niin kuin henkimaailmasta, koska meillä on vapaus valita tässä maailmassa, niin anna itsellesi joululahjaksi se ennakkoon jo, että alat valita itsesi nyt. Kiitos ihana, kun sinä katsoit tämän. Palataan taas viikon päästä asiaan. Moi!